Moi. Tällä kertaa mä ajattelin puhua sellaisesta lehtihaastattelusta, joka viime viikolla oli Taloussanomissa, mutta joka mun mielestä on jäänyt ihan liian vähälle huomiolle. Kyse on professori Heikki Hiilamon Taloussanomille siis antamasta haastattelusta, jossa käsiteltiin niin sanottua osallistavaa sosiaaliturvaa. No mitä se osallistava sosiaaliturva oikein on? Se on sitä, että kun ihmiset saavat yhteiskunnalta tukea, niin tilanteessa, jossa he ovat työkykyisiä, työikäisiä, niin tämän sosiaaliturvan saamisen ehtona olisi osallistuminen johonkin yhteiskunnallisesti ja yksilön kannalta merkittävään työtoimintaan. Tätä osallistumistuloa, jota Hiilamon työryhmässä kaavaillaan, on muuten selvittänyt ja esittänyt London School of Economicsin professori Atkinson. Ja tämä taas on Ted Apter, joka on opiskellut London School of Economicsissa, mutta hän ei kyllä tunne tätä Atkinsonia, vaikka Atkinson on maailman kuulu mies. Eli tässä Hiilamon johtamassa asiantuntijatyöryhmässä on pohdittu osallistumistulo nimistä tuloa, joka korvaisi nykyisen työmarkkinatuen, eli pitkäaikaistyöttömien saaman tuen. Mutta Hiilamon työryhmässä on esitetty suorastaan vallankumouksellinen ajatus, joka mullistaisi meidän työttömyys- ja sosiaaliturvaa. Eli ajatuksen siitä, että kun ihminen on työikäinen ja työkykyinen ja hän on työttömänä, niin hän saisi vain perustoimeentulotuen. Ja tämän osallistumistulon, joka vastaisi kai nykyistä työmarkkinatukea tasoltaan, saisi vasta siinä vaiheessa, kun sosiaalivirkailijan kanssa sovitulla tavalla osallistuisi johonkin merkitykselliseen tekemiseen, esimerkiksi vapaaehtoisjärjestöissä, esimerkiksi hoitamalla kotona olevaa omaista, esimerkiksi osallistumalla vanhusten ulkoiluttamiseen tai muuhun sellaiseen työtoimintaan, esimerkiksi 3 päivänä viikossa, 2 tuntia kerrallaan, jolla olisi merkitystä. Itse pidän tätä hyvin radikaalina ajatuksena ja ajattelen, että lähinnä nuorten kohdalla voitaisiin ehkä ottaa näin radikaali askel. Eli sanotaan, että vaikka alle 30-vuotiailta, joiden kohdalla on vaarana, että he uhkaa syrjäytyä ja jäädä sinne kotiin työttöminä ja toimettomina, niin heidän kohdallaan heidät pidettäisiin mukana tässä yhteisessä yhteisössämme sillä, että he osallistuisivat tähän työtoimintaan, joka, niin kuin sanottu, voisi olla vaikka vanhusten auttamista kaupassa käynnissä, se voisi olla puistojen siivoamista tai muuta toimintaa, joka olisi merkityksellistä ihmiselle itselleen, hänen lähiyhteisölleen ja tietysti koko yhteiskunnalle. Tämä ei olisi mikään säästökeino, koska totta kai tämän työn organisointi ja valvonta ja muu vaatii varoja. Mutta mielenkiintoinen ajatus ja tämä vastikkeellinen sosiaaliturva, ajatus, että kun työkykyiselle, työikäiselle annetaan jotain veronmaksajien rahoista, niin voidaan odottaa jotain myös vastinetta. Se on hyvin mielenkiintoinen ajatus. Voi sanoa, että se on ideologisesti aika vastakkainen tälle perustuloajattelulle, mutta sama Atkinson on ollut näitä perustuloasioita myös selvittämässä. Eli summa summarum, ehdotan semmoista parin vuoden kokeilua, jossa meillä olisi vaikka 2000 nuorta kokeiluryhmässä ja 2000 nuorta tai muut olisivat normaalissa nykyisessä systeemissä. Ja sitten mitattaisiin ei pelkästään tämän kokeiluryhmän työllistymistä, vaan myös koettua hyvinvointia, elämänhallintaa, mielenterveyttä, terveyttä ja niin edelleen. Ja katsottaisiin, onko tällaisesta työtoiminnasta ihmiselle hyötyä ja apua. Ei muuta tällä kertaa. Hyvää viikonloppua, moi!